No niin, moro. Nyt olisi joulukuun 3. päivä takana. Ja avasin tänäänkin luukun ilman teitä. Huomenna avataan sitten yhdessä vaikka niin. Tässä päässä ei juurikaan mitään ihmeellistä ollut. Muuta kuin että kävin tuossa äämässä karttinkia ja pääsin top 30 listalle, mistä vaan tosi iloinen. Ja se on mua tosi iso saavutuskin. Mutta tämän päivän kysymyksenä voisi toimia semmoinen kuin, että jos vaikka kun, mitä, jotain, en tiedä. Joulukoristeet ja nää alkaa nyt näkyä oikeasti ihan kaikkialla. Siis niinku niitä on joka kulmassa, kuten mun huoneen pöydälläkin. Joten mitä mieltä te niistä olette? Oletteko te sitä mieltä, että ne koristaa vai ne ei oikeasti korista? Tykkäättekö te niistä vai ettekö tykkää? Kertokaa se mulle. Meikä menee nyt syömään jotain suklaata surunsa, vaikka surua ei ole, mutta joka tapauksessa nää. Jees, se on tältä erää, moro.